Markus on itse ironinen. Joo, mäkin nautin suuresti, että ollaan vähän myöhässä ja sitten lähdetään kauppaan ja no kyllä se ilmoitti siitä, mutta olisi mullekin voinut sanoa, mutta ei mua haittaa. Tunnollinen ja tilannetajuinen. Markus on hyvin stressaantunut, mutta sillä riittää silti paljon huumoria, eikä sillä tässä stressissä varmaan pärjäisikään ilman huumorin tajuansa. Apulaisohjaajan niin kuin ihan päätehtävä on pitää huoli, niin kuin, että pysytään aikataulussa ja se semmoinen niin kuin se tavallaan luoda jonkinlainen työrytmi sit sille tekemiselle. Eli tämä Markus, se on järjestelmällisempi organisaatio ihminen tällä hetkellä, koska sen tehtävä on tuo. Ja Miro niin kuin enemmän lepattaa, koska se on tämä taiteellinen mies siinä. Ja nekin sopii hyvin yhteen. Se on hyvä, että mä voin sanoa, niin vaikka mä oonkin apulaisohjaaja enkä ohjaaja, mutta mä luulen, että se mulla tuli semmoinen olo, että mulla on niin kuin joku tärkeämpi funktio myös tässä prokkiksessa. Ja sä teet näin. Mutta hankin mustetta vähän, niin kuin, että me voidaan siis niin nähdä näistä call sheeteistä jotain. No toi on vähän vielä työn alla toi, että saa semmosia call sheet, että joku pystyisi lukemaan niitä. Että. Ja tähän mennessä me ollaan niin kuin erilaisilla suurennuslaseilla ja muilla sitten luettu näitä call sheet. Sillä mä oon yleensä sitten käsin vetänyt sit niitä viivoja vahvistanut niin kuin kuulakärkikynällä yöllä, että mulla yleensä menee siihenkin aina muutama tunti sitten. On, nyt tällä hetkellä on tosi kiitollinen, vaikka tämä on ollut tosi vaikeaa, että mä oon tässä mukana tässä projektissa. Kaiken maailman vastoinkäymisistä huolimatta, niin Markuksella on pitänyt hermot aina viimeisenä. Tämä on tosiaan vähän ongelmallinen tämä kuvauspaikka. Että täällä on iltaisinkin, en tiedä onko opetusta vai jotain kursseja, niin sitten täällä on tämmöinen mekkala ja se kuuluu sitten tonne terveydenhoitajan huoneeseen asti sitten nämä trumpetit ja viulut ja mitä täällä aina. Se on tosi särmä kaveri silloin, kun pitää oikeasti olla särmä. Välillä jos tuntuu, että niinku vaan kukaan ei tee mitään, niin sitten mä yritän, niinku, mä ainakin pyrin siihen, että niinku sitten niinku nopeuttaa sitä, mutta mä oon koittanut tehdä sitä silleen, että mä rupean huutaa tai sanoa, että nyt tehdään nopeammin, vaan mä yritän vaan niinku sitten, että mä puhun ihmisille, että no mikä, että onko tässä nyt joku ja näin. Mutta se on just aika vaikeet, koska siinä menee aina sit fiilis ihmisille, jos rupeaa huutaa sitten, että nyt saatana tehkää nopeammin. Mä juttelin sitten yhden mun psykiatrin kaverin kanssa, että se on paras tapa niin kuin pienen tai nuoren ihmisen päästää kaikki noin tuollaiset paskat ulos itsestään. No tehdä just tuollaista. Se oli päinvastoin niin kuin terapeuttisesti oikein. Mä olin sairas lapsi. Mä oon edelleen aika sairas lapsi. Tää on ihan hyvä. Lähtee vaikka.